8-vuotiaan helsinkiläistytön surmasta pidätetty mies on tunnustanut teon ja kertonut polttaneensa tyttöjen ruumiit. Mies pidätettiin kotoaan eilen iltapäivällä ja hänen autonsa tavaratilasta löydettiin tyttöjen palojäänteet. Sieltä löytyi palojätettä, joka toimitettiin oikeuslääketieteen laitokseen, ja siellä tänään suoritetuissa tutkimuksissa on paljastunut, että tämä palojäte sisältää 2 pienikokoisen henkilön ruumiin jätteitä. Ja mikään ei osoita sitä, etteikö olisi kysymys näistä kadonneista nuorista tytöistä. Mitä epäilty itse on kertonut? Hän on kertonut ottaneensa katoamispaikan luota 2 tyttöä autoonsa, ajellut heidän kanssaan sekä kaupungilla että kaupungin ulkopuolella, ja sitten kyseisenä yönä, eli perjantai- ja lauantain välisenä yönä, hän oli surmannut tytöt toistaiseksi tuntemattomassa paikassa. Onko mies syyllistynyt aikaisemmin väkivaltarikoksiin? Kyllä hänellä niitäkin on jonkin verran, että hänellä on tällaisia lapsiin kohdistuneita tietynlaisia rikoksia on taustallaan. Mutta ilmeisesti pääosa hänen menneisyydestään koskee omaisuusrikoksia. Hänellä on kumminkin lapsiin kohdistuneita rikoksia. Onko niistä kauan? Nyt emme ole tällä tarkkuudella hänen menneisyyttään vielä selvitelleet. Pidätetyn miehen kertomuksessa on ristiriitaisuuksia ja poliisi toivoo edelleenkin yleisöltä apua asian selvittämiseksi. Miehen kuulustelut jatkuvat.